Tervetuloa seuraamaan Happy Wheelsia. Olen Nikus Parinökkeimeristä. Itse Parinökkeimer tunnus on tehty, että me pelaan minun kaverini kanssa sillä tunnuksella ja yleensä minä teen omalle tälle kanavalle niin näitä videoita, mutta jos pelaan kaverini kanssa, joka on parinen keino, niin silloin teemme hänen tunnukselleen videoita ja kannattaa käydä tilaamassa Parinan Gamer kanava ja kannattaa myös minun kanava tilata, koska sinne tulee Happy Wheels videoita ja paljon muita videoita, mutta tällä hetkellä monessa videossa en ole tehnyt kommentaaria, koska ei ole ollut mikkiä, joka toimisi kunnolla, vaan se on ollut semmoista pätkittäistä se mikin nauhoitus, niin nyt sain toimimaan mikin ja nyt minä pystyn tekemään noita kommentaaria ainakin. Se on lainattu mikin nyt pariksi päiväksi, niin pitää sillä ottaa äänittää ja tehdä kommentaari. Pintä yskää oli kurkkukin. No niin. Mitäkö se tarvitsee? Joo, niin tosiaan näitä kommentaaria tullaan aina välillä. Ei niitä tule ihan koko ajan minulla ei ole tiettyä aikaa, milloin minä teen silloin kun huvittaa, että niitä tullaan vaan välillä. Teen ihan niinku sekalaisista peleistä, mikä nyt vaan sattuu olemaan niinku ihan kohtalainen, et sitä pystyy pelillaan. Ettei oo mikään ihan surkkeen peli. Ja läpi. Tästä kommentaarista ei saata tulla hirveän pitkää, tai sit mietin tätä maksimipituusen, jos vai jakson. Tää tästä mahdollista niinku tarvitse tehdä vaikka. Sadan prosentin impossible. Ei jos lähde läpi. Mitä kettu? Onko tästä on 100% mahdoton, niin mahdollista olisi päästä. Ei näköi. Joo. Chair mode, pep diapaa. Oh. Oh,
Ei. Aato heilee. Joo. Nytten pelataan tätä. Tää on vissiin joku Don't Move mappi, jossa pitää liikkuu. Kyllä tää taattaa olla Don't Move mappi. Joo. No, sekin on pelattu läpi. Tää kohtii joku tuossa voisi olla kanssa joku ihan hyvä mappi. Mitä? Ai siinäkin on miinaa, en ois huomannut. Ja sit tää on mahdollinen, koska mä en huomannut noita miinaa. Tästä episodista tulee kyllä varmaan 10 minuutin pituinen, koska en voi tällä kuvausohjelmalla ottaa pitempiä videoita kuin sen 10 minuuttia. Temmin kuulu. Tän on kuollut mikään varmaan. Saa nähdä, onko tää mahdollista päästä läpi. Vielä yksi yritys. Joo. Eiköhän vaihdeta mappia tai kenttä ja Pogo Adventurea pelata nyt. No, nyt mennään hardista yli. Seuraavaksi mennään bossista yli. Sitten mennään tästä ohi. Tässä saattaa kestää vähän. Ei ongelma. Kyllä minä tuosta pääsin. No. Joo, minä teen vielä toisen episodin tästä hyvästä.